Moi! Sonera Turvapaketti tekee nettisurfailusta huoletonta ja turvallista. Tässä videossa kerromme, miten hankit turvapaketin ja miten otat sen käyttöön eri laitteilla. Turvapaketin saa PClle, Macille sekä Android, iOS ja Windows Phone laitteille. Sonera Turvapaketin voit tilata Soneran omilta sivuilta tai käymällä Sonera kaupassa. Netissä homma hoituu näin. Mene osoitteeseen sonera.fi ja valitse yläpalkista kirjaudu. Anna Sonera-tunnuksesi ja salasanasi ja valitse kirjaudu. Kirjautuminen onnistuu myös mobiilivarmenteella. Valitse seuraavaksi sivulta kohta Lisää liittymiä laitteita ja palveluita. Ja sen jälkeen Sonera Turvapaketti by F-Secure. Nyt voit valita, kuinka monelle laitteelle haluat asentaa turvapaketin. Rastita myös lomakkeen alaosassa olevat kolme kohtaa ja klikkaa sen jälkeen Vahvista. Tilauksen tehtyäsi saat sähköpostiisi vahvistusviestin sekä erillisen käyttöönottoviestin, jossa olevasta linkistä pääset lataamaan palvelun valitsemillesi laitteille. Jos viestejä ei kuulu, kurkkaa myös roskapostikansioon. Viestit tulevat osoitteesta automated-info@sonera.com. Jos olet hankkimassa turvapakettia kännykkään tai tablettiin, homma hoituu sujuvimmin, kun avaat käyttöönottoviestin laitteen omassa sähköpostissa, sillä turvapaketti ladataan sovelluskaupasta. Jos asennat turvapakettia PClle, Klikkaa sähköpostissa saamaasi Asenna Sonera-turvapaketti haluamallisiin laitteille tästä linkkiä. Valitse avautuvalta nettisivulta kohdasta Windows PC-tietokoneet, Lataa ja asennustiedosto siirtyy koneellesi. Kun tämä vaihe on valmis, siirry lataukset kansioon ja tuplaklikkaa asennustiedostoa. Turvapaketti asentuu koneellesi ja eteesi avautuu sivu, jossa voit aktivoida tuotteen. Kirjaudu sisään Sonera-tunnuksillasi tai mobiilivarmenteella. Tietokoneesi on nyt suojattu ja voit vaikka heti tarkistaa, ettei koneellasi ole viruksia tai haittaohjelmia. Jos käytössäsi on Mac-tietokone, valitse avautuvalta sivulta Applen tietokoneet ja lataa asennustiedosto koneellesi. Siirry sen jälkeen lataukset kansioon ja avaa asennustiedosto tuplaklikkaamalla sitä. Asennusohjelma luotsaa sinut asennusvaiheiden läpi. Hyväksy lisenssiehdot. Valitse asenna ja hyväksy asennus syöttämällä tietokoneesi käyttäjätunnus ja salasana. Kun asennus on valmis, eteesi avautuu kirjautumisnäkymä. Aktivoi turvapaketti antamalla Sonera-tunnuksesi tai käyttämällä mobiilivarmennetta. Se on siinä, ja sitten surffailemaan. Turvapaketin asentaminen kännykkään tai tablettiin tapahtuu kaikissa malleissa suunnilleen samalla tavalla. Avaa saamasi käyttöönotto sähköposti siinä laitteessa, johon turvapaketti on tarkoitus asentaa. Paina Asenna Sonera turvapaketti haluamallesi laitteelle tästä linkkiä. Ja pääset sivulle, jossa voit valita oman laitteesi mukaisen sovelluskaupan. Valitse sovelluskaupassa turvapaketin tuotesivulta Hae, tai asenna. Sovellus latautuu laitteellesi ja turvapaketti kuvake ilmestyy näytölle. Avaa sovellus. Hyväksy käyttäjäehdot. Ja syötä omat sivut tunnuksesi tai mobiilivarmenteesi. Tilauksesi on aktivoitu ja voit nyt selailla nettiä turvallisesti. Jos tarvitset lisäopastusta, muista Helpson palvelu, josta saat apua ja tukea tietotekniikan ja viihdeelektroniikan kysymyksissäsi puhelimitse tai luonasi paikan päällä. Soita 0600 10 100 tai vieraile osoitteessa helpson.fi. Toivottavasti tästä videosta oli sinulle hyötyä. Sonera kiittää ja kuittaa.